Bitcoin eli eräänlainen nettiraha hämmentää mieliä. Viime päivinä on nähty uutisia Bitcoinin rajuista arvonvaihteluista, mutta yhtä rajusti tuntuvat vaihtelevan käsitykset tuon valuutan hyödyllisyydestä. Tervetuloa aamuun Bitcoin-asiantuntijat, autoelektroniikan lehtori Vesa Linja-aho ja tutkija Vili Lehdonvirta. Hyvää huomenta vielä uudestaan. Kiitos. Kertokaa nyt ihan alkuun, että mikä tämä Bitcoin on? Bitcoin on vertaisverkossa toimiva virtuaalivaluutta, eli käytännössä se on hajautettu kirjanpitojärjestelmä, jossa voi tehdä transaktioita eli rahansiirtoja toisille aina osoitteesta osoitteeseen. Ja kovin laajasti käytetty valuutta se ei kuitenkaan ainakaan toistaiseksi ole. Niin, riippuu miten sitä laajuutta mittaa, mutta kyllä se on, jos ajattelee tätä niin kuin valuuttavarannon kokonaiskokoa, niin se on jotain 4/1000 käteisten eurojen ja pankkitalletusten määrästä. Että aika pieni, aika marginaalinen ilmiö pieni siinä siivu, mielessä mutta vielä. Noinkin voidaan verrata yhtenäisvaluuttaan. Kuinka yleisesti näitä sitten käytetään, jos ajatellaan ihan sellaista, että joku ostaisi jotain käyttäen bitcoinia valuuttana? No, nythän tietysti viime aikoina tämä bittiraha on ollut valtavasti otsikoissa ja sitä myöten niin sillä on tullut paljon uusia käyttäjiä, mutta mun arvio on se, että suurin osa näistä bittirahan käyttäjistä tällä hetkellä on vielä tällaisia spekuloijia, jotka olettaa, että se kurssinousu kasvaa tai jatkuu ja sitä kautta aikoo tehdä pikavoiton, mutta sitten tällainen todellinen tämän rahan ikään kuin päivittäisessä maksukäytössä käyttäminen, niin se vaikuttaisi olevan edelleen hyvin vähäistä, eikä ole kasvanut ollenkaan samassa tahdissa kuin tämä spekulointi. Mitä sitten vaatisi se, että jos puhutaan nimenomaan käyttörahana, että bitcoin yleistyisi? No, Bitcoinin pitäisi olla tunnetumpi ja sitten mihin Bitcoin ajatellaan, että mihin se sopii hyvin, niin nettikauppaan. Jos ajatellaan luottokortilla maksamista, joutuu kaivelemaan avainlukulistoja nykyään. Harmi kyllä, ennen se oli helppoa, riitti pelkkä luottokortti, mutta perinteinen maksujärjestelmä on kankea. Bitcoineilla maksu lähtee muutamassa sekunnissa ja sopii just tämmöisiin pieniin transaktioihin. Esimerkiksi jotkut ottaa lahjoituksia vastaan, esimerkiksi tämmöinen archive.org-palvelu ottaa lahjoituksia vastaan bitcoineina. Jotkut kunnallisvaaleissa, jotkut poliitikot, ainakin vihreiden Lilja Tamminen otti vastaan bitcoineina lahjoituksia ja muutama muukin poliitikko. Ja se on helppoa ja vaivatonta. Pikkusummiin, kun ei jaksa kaivella niitä avainlukulistoja, sopii hyvin. Mutta toistaiseksi bitcoinilla ei voi netistä ostaa esimerkiksi kännykkää, autoa, matkaa. No, tästä oli vähän aikaa sitten, olikohan Forbesissa uutinen, joku oli myynyt autonsa bitcoineilla ja kyllä niin kuin, esimerkiksi WordPress, maailman kuulu blogipalvelu, ottaa bitcoin-maksuja vastaan ja tämmöisiä välityspalveluita on, että maksa heille bitcoineina, niin he tilaa sinulle jotain mistä tahansa. Bitcoin on tietysti ongelmallinen myyjän kannalta, koska sen kurssi heittelehtii niin voimakkaasti. Todellakin. Hintalappuja pitäisi olla sitten joka päivä säätämässä uudestaan. Siihen sisältyy valuuttariski, että jos otan tänään vastaan bittikolikoita, minkä arvoisia ne on huomenna. No, juuri näin. Sitä se voi olla ostajan kannaltakin, jos arvo todella vaihtelee. Mutta kuunnellaan tähän väliin lyhyesti Suomen ainoan bitcoinin maksuvälineeksi hyväksyvän kivijalkakaupan näkemyksiä aiheesta. Ja sehän on Vegemesta, helsinkiläinen ravintola, ja puhelimessa on omistaja Robert Ramstedt. Hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Miksi Vegemesta on ottanut bitcoinit maksuvälineeksi? No kyllä se ensisijainen tehtävä oikeastaan, että me halutaan viestittää olevamme ajassa. Et sillä ei toistaiseksi ole liiketaloudellista merkitystä, mutta halutaan myöskin osoittaa, että tällä virtuaalirahalla voi ostaa ihan niin kuin vaikka ruokaa. No, kuinka moni teidän asiakkaistanne käyttää bitcoinia eikä jotain muuta valuuttaa? Just liikevaihdossa mitattuna kyllä se on niin kuin alle prosentista ollut tähän asti, mutta tosiaan viime viikkojen aikana niin kasvu on ollut aikamoista. No, miten käytännössä tapahtuu maksaminen Vegemestassa tällä bitcoinilla? No, asiakas lukee kassapäättäjältä tämmöisen QR-koodin ja siinä me saatiinkin rahat, että käytännössä se on nopeampaa kuin esimerkiksi korttien clearing-prosessit. No, jos tuon käyttö yleistyisi, niin mitä hyötyä Vegemestalle olisi siitä, että käytetään nimenomaan bitcoinia?
No esimerkiksi pankkien käsittelykulut käteiselle on korkeammat kuin mitä esimerkiksi tämä suomalainen Bittirahan clearing-pankki velottaa meiltä. Mutta kyllä mä näkisin, että pitkään kyse on kuitenkin tosiaan enemmänkin siitä, että imagohyöty eikä niinkään taloudellinen. Kun kerran imagohyötyä haet, niin nyt on pakko kysyä Robert Ramstedt, että kuinka paljon olet itse sijoittanut rahaa bitcoiniin? En ole itse lähtenyt sijoittamaan juuri sen takia, että oma ravintola on lähes ainoa, millä siellä voi ostaa jotain. Onko sinulla kuitenkin tililläsi bitcoin-rahaa? Täytyyhän sitä nyt itselläkin olla. Selvä. Kiitoksia paljon näistä arvioista. Kiitoksia. Hei. Takaisin tänne studioon. Otetaan tässä lyhyt kierros saman tien, että käytätkö itse bitcoineja? No en käytä aktiivisesti, on tutkimusmielessä tutustunut, mutta siinä ja kaikki. Onko omassa bitcoin-lompakossa myös kuitenkin sitä? Ei ole tällä hetkellä ollenkaan. Entäs sinulla? Joo, itsellä siis bitcoineja olen maksanut niillä Vegemestassa ja hyvin toimii. Se on nopeampaa kuin luottokorteilla maksu ja olen myös ostanut niitä sijoitusmielessä viime kesänä ja kyllä olen. No oletko voitolla tällä hetkellä? No sanotaan, että kyllä niillä kaupoilla olen tienannut enemmän kuin mitä ammattikorkeakoululehtorina. Hetkinen, pysähdytään tähän. Jos olet tienannut sillä, niin sehän edellyttää, että olet myös myynyt. Kyllä. Eli onko tämmöistä spekulaatiokauppaa menossa? Kyllä. No, jos ajatellaan tavallista katsojaa, meidän yleisöämme, suositteletteko, että tavallinen ihminen hankkisi näitä? Älkää pistäkö rahojanne mihinkään semmoiseen, mihin ette ole perehtynyt. Mun mielestä kannattaa lähteä Las Vegasiin, niin drinkitkin on ilmaiset siellä. Muuten aika samanlaista toimintaa. No jos mietitään niitä riskejä sitten, yksi riski varmaan liittyy siihen, että se kurssivaihtelut ovat isoja, mutta onko muita riskejä? Jos minulla on tietokoneellani bitcoineja, entä jos hajoaa vaikkapa kovalevy, miten niiden bitcoinien käy silloin? No, kuten kumpikin tiedämme, niin bittiraha on tosiaan tallessa sitten vaan sillä levyllä tai tallennusmedialla, missä se on tallessa. Jos se hajoaa tai katoaa, niin se on siinä. Toki voi käyttää tällaista netissä olevaa lompakkopalvelua. Silloin täytyy luottaa siihen lompakkopalvelun ylläpitäjään, ja on ollut tapauksia, missä se lompakkopalvelun ylläpitäjä sitten katoaa niiden rahojen kanssa. Kun sinulla on tätä sijoitusrahaakin, niin huolettaako? Ei huoleta, mä säilytän niitä asianmukaisesti. Ja näissä bitcoinia, jos ajatellaan niitä rahan siirtoja, niin ne perustuu, siellä on julkinen avain, tämä perustuu julkisen avaimen kryptografiaan, eli siellä on julkinen avain, joka tarvitaan vastaanottamiseen, eli sinulle voi siirtää rahaa, kun tietää tuon koodin, ja sitten jos joku nyt tähän osoitteeseen maksaa, niin ne rahat saa sitten ulos tällä toisella koodilla, eli nyt kuka tahansa, kun mä tätä esittelen telkkarille, niin kun teillä on toi koodi, niin tällä pystyy viemään mun rahat tästä osoitteesta, missä ei nyt siis ole mitään. Tämä jos hukkaa, niin hukkaa rahansakin. Vili Lehdonvirta, tyydyttääkö tämä turvallisuus? Tässä on, mikä tässä on. No sanotaan näin, että onhan perinteisenkin pankkitoiminnan puolella turvallisuusongelmansa, mutta kyllä tavallisena kuluttajana olisi hyvin varovainen, että tässähän nyt puhutaan tietotekniikan asiantuntijoista, jotka osaa asianmukaisella tavalla huolehtia tietoturvallisuudesta, mutta kyllä se yksityiselle tavalliselle ihmiselle on vähän haastavaa. Onko tämä bitcoin altis vaikkapa hakkerien hyökkäykselle? No kyllä on, eli jos sulla on ihan normaali kannettavalla tietokoneella tallessa tämä yksityinen avain, niin jos joku hakkeroituu sun koneelle, niin sinne lähti rahat. Se on ihan selvä tapaus. No, jos tällaista bitcoinia enemmän käytetään ihmisten välisessä kanssakäymisessä, niin miten esimerkiksi verottajan käy? Jääkö se nuolemaan näppejä? Verottaja, sanotaan, että pikkusummia verottajalla ei ole mahdollisuus valvoa, mutta kyllä esimerkiksi, no tässä kun julkisesti kerron kaupoistani, niin totta kai niistä verot menee, eli normaali 30–32% pääomatuloveroluovutusvoitosta. Niin, kyse on tavallaan siitä, että kuinka rehellinen kaupankävijä sitten on. Kyllä. Että Bittirahahan tarjoaa asiantuntevalle tekijälle mahdollisuuden ikään kuin tehdä anonyymejä transaktioita paljon helpommin. Että tällä hetkellä, kun se volyymi on pieni, niin iso transaktio toki nousee esille sieltä. Mutta jos kuvitellaan tällainen hypoteettinen tulevaisuus, missä Bittiraha on laajassa käytössä, niin silloin sen sijaan, että siirretään Neitsytsaarille rahaa, niin voidaan siirtää sitä
netin ikään kuin syövereihin ja sitä on sieltä sitten verottajan hyvin hankala niin kuin löytää. Kun hyvin tiedetään viime päivien uutisista, että nämä arvonvaihtelut ovat suuria, vilkaistaan vähän kurssikäyrää. Viime viikolla yksistään bitcoinin arvo sahasi erityisen jyrkästi. Mistä nämä rajut arvonvaihtelut johtuvat? Ja kyllä mä sanoisin, että tässä tapauksessa median toiminnasta, että Google Newsin perusteella niin helmikuun alussa oli vielä 1 tai 0 juttua per päivä bitcoinista. Ja nyt sitten maaliskuun loppuun mennessä niitä oli useita satoja päivässä. Niin onhan se nyt selvä, että kun kirjoitetaan innostuneeseen sävyyn useita satoja artikkeleita päivässä, niin se tämmöistä spekulointia sitten luo. Ja sitten jossakin vaiheessa tietysti, kun usko loppuu, niin kurssi tulee taas alas. Aivan lyhyesti. Kuinka mahdollinen sellainen tilanne on, että tämä menettäisi kokonaan arvonsa? Ihan kokonaan, niin sitä pidän melko hyvin epätodennäköisenä, mutta kyllähän se arvo voi heitellä vapailla markkinoilla ihan miten sattuu. Okay. Rahan arvo pohjimmiltaan perustuu siihen reaalitalouteen, mitä sillä rahalla voi ostaa. Eli ihan vähintäänkin niin sillä voi sitten ostaa vegemestasta niitä hampurilaisia, että se arvo sillä rahalla aina Kyllä, tulee. tai Silk Roadilta aseita ja huumeita. Siihen se soveltuu erinomaisesti. Aivan. Noin pitkälle noihin riskeihin ei vielä päästy, mutta kiitoksia vierailusta. Keskustelu bitcoinista varmasti Suomessa jatkuu. Kiitos. Kiitos.